kuinka voin auttaa? Halo? Halo? Inkeri! Avaa! Mikä hätänä? Jotain kauheaa. Se on se syöpä, tiesin. Minähän sanoin, että sinulla on liikaa noita kyhviä. Huntingtoni, se on kauhea sairaus. Se periytyy, se on minulla kanssa. Ei ole mitään sairautta, vaan umpikuja. Ai tuo monttu vai? Jos sinä yrität laittaa tuohon pelarkoon ja penkin, se on liian syvä. Raili voi auttaa. Raili nyt ei ymmärrä kukaan istutuksista mitään. Oletko sä juonut viiniä? Tule. Ei Railia kiinnosta. Selma vaikka, se on hortonoomi. Selma on kuollut. Eikä ole. Me oltiin Selman hautajaisissa. Se oli Eini. Oltiin me senkin hautajaisissa. Laulettiin nyt ylös sieluni. Laulettiin, mutta ne oli Kalevin Ei hautajaisissa. me oltu Kalevin hautajaisissa. Einin hautajaisissa oli se humalainen pappi ja me laulettiin. Launio. Sillä on Parkinson. Ja me laulettiin päivä vain ja hetki kerrallaan saa. Jota Sinä luo aikanaan Kalle. olen saanut. Ylemmäs. Ei, toisinpäin. Onko nyt hyvä? No ei tietenkään. Miksi olis? Kun ei osaa, niin ei osaa. Se on kuollut. Haista. Siellä se makaa ruumiina. Kukaan ei ole kaivannut sitä aikoihin. Ei edes omat siskot. Olishan siitä tieto meille jo tullut. Kumpikaan ei ole lähiomainen. Kuka sitten? Saukko. Saukko. No se nyt ainakin on kuollut. Jaahas. Konjakkia? Ei kiitos. No Saukon lapsenlapsille. Kovia kuin sementti. Ja maistuu paskalle. Täällä on kunnon tavaraa. Lähetään. Pullasorsa on hyvä ja ottaa vaan. Harvinaisen tyhmiä pentuja. Rahaa haluaa niin kuin kaikki. No mistä nyt on kyse? Inkeri on kaivannut kukkapenkin. Se on liian syvä. Ei voi laittaa kuin perunaa. Laitat siikliä. Ei vaan haudan. Tää? Kisrailleko? Ei vaan Tapiolle. Mitä? Mä oon tappanut sen. Löi sitä pannulla päähän. 1, 2. Se rojahti maahan ja tuli verta ja hilloa ja ihan kamala sotku. Mut tarvii pidättää. Herra Jumala, auttakaa. Mulla veri pakenee päästä. Eka kertaa elämässä se oli hiljaa. Ei sanonut sanaakaan. Mä tarvitsen sut asianajajaksi, kun mä menen ilmi antamaan itseni poliisille. Se on 10 000. Tää? Et kai sinä nyt voi pikkusiskoa syövätä. Okei. 7,5. Puolet saman tien käteisellä. Minä voisin tietysti sijoittaa hupirahastostani, mutta ei siellä ole kuin muutamia satasia. Minä olen hassannut kaikki. Sinulla mä olisin tappanut Tapio jo ajat sitten. Lopeta. Se esti sun opiskelus ja urahaaveesi.
Ei se noin mennyt. Tapiohan pelasti mut. Mulla ei ollut edellytyksiä opiskeluun. Älä höpötä. Inkeri, ootko sä hullu? Ethän sä edes polta. Kaikki se tapahtui jo paljon ennen Tapioa. Se oli mun omaa syytä. Ai sinä tiedät, että tuohon kuolee. Hyvä. Mitä? Kyllä kai mä nyt oman elämäni tiedän. Mitä nyt? Miksei me mennä bussilla? Onks tätä edes katsastettu? Saukon autoa mä en katsasta. Eihän sulla ole edes korttia. Että sä edes näe mitään. Mun kortti taas on kuivumassa. Suuviressä oli sen verran alkoholia, että viisari värähti pikkasen. Kauhea! Miten sellaista suuvetta saa edes myydä? Me mentiin naimisiin 1973. Ja mä olin lopettanut opinnot jo vuotta paria aikaisemmin. Miten se nyt liittyy tähän mitenkään? Mennäänkö nyt poliisille? Mun pitää selvittää yksi asia ensin. Olisin halunnut tiedustella puhelinorkesterin tilaamisesta juhliin. Niin, 230 soittajaa. Ja... Mitä helvettiä? Ei. Ootteko te tosissanne? Paja patterit pois, sieltä pää hajoaa. Ei tarvi olla ammattilainen, se voi olla amatööri, voi olla ihan lapsi, voi olla halpa, voi olla. No mut jumala, eihän kellään normaalilla ihmisillä varaa tilata mitään orkestereita tollasilla hinnoilla. Voin odottaa. Sä saat soittaa viulua siellä juhlissa. No en todellakaan soita. Nyt ei ole kuule varaa tässä kellään miettiä, mitä tässä nyt kukakin haluaa, näin on. Et laita sitä siihen pöydälle. Me ei tilata mitään tällä kertaa. Kiitos, hei. Marsu pois keittiöstä. Nyt leikataan pullaa. Kaikki musta pois pullasta ja se pehmyt osa jää siihen. Tuohon tulee kuorute päälle. Hyvä tulee. Valitettavasti täällä näyttäisi olevan tätä asuntolainaa vielä sen verran jäljellä, että tätä asuntoa ei voi käyttää vakuutena. Siis ei se ole mitenkään mahdollista. Mä oon maksanut sitä vaikka kuinka paljon jo pois. Meillä on autotalli, kai sen nyt voi kiinnittää. Niin siis mihin tää laina nyt oli tulossa? Tilavuokraan, orkesteriin, vajamajoihin, ruokaan, juomaan, servetteihin, sipseihin, ihan tämmöisiin ihan siis perusjuttuihin. Niin. Valitettavasti mä en tuu saamaan tätä lainaa näillä ehdoilla läpi. Siis te olette pankki. Mä oon pahoillani. Niin, siis täältä löytyy kyllä merkintä teidän hyväksymisestäni yliopistoon, mutta ei mitään. Ei, kun minä tarvitsen viralliset pöytäkirjat siitä, kun minun yliopistourani päättyi. Reilusti ennen vuotta 1973. Aivan, eli kun te valmistuitte. Ei, kun minä en valmistunut, kun minut erotettiin. Kirjoittelin tyhmyyksiä ylioppilaslehteen ja professori Kuokka erotti minut, kun hän sai kuulla, että minä olen vapaa tyttö. Ja sitten join yökaudet ja osallistuin mielenosoituksiin. Anteeksi. Kaikkea sairasta. Oletteko te vapaa tyttö? En. Mikä? Minullakin on haluja. Joo, kyllä. Professori Rautakorpi. Mitä kuuluu? Hot boy. Mitä? Se oli... Lopeta jo. Inkeri on syytakeeton. Sitä ei voi tuomita. Voidaanko me vedota dementiaan? Sun dementias. Pidä suus kiinni, hyvä ihminen. Hei, mä oon pahoillani, mutta mun on tosi vaikea nähdä tuossa vanhan valtauksessa mitään feminististä. Kaikki sen konseptit on kyllä hyvin patriarkaalisia, se on pakko myöntää. Kuten pitkä Kuten esimerkiksi käsite talo. talo. Niin, joka lähtökohtaisesti rajaa naisen yhteiskunnan ulkopuolelle. Miehen rakentaa. Se voi, okei, no mun mielestä tää on ihan naurettavaa, koska talo on täysin matriarkaattinen käsite. Talo on kohtu ja ovi on vakina. Koska naisen paikka on kotona. Älä kirjoita tommosta sinne. Nämä gradun tekijät tutkii radikalismia, naisen asemaa ja sananvapautta suomalaisessa yliopistomaailmassa ja sen kirjallisia representaatioita. Talo on miehen rakentama. Tää on ihan historiakirjoihin kirjoitettu piirretalo. Noin. Mikä toi on? Hei kaikki! Muistetaan faktat kuitenkin ja pysytään tutkimuksessa. Fakta on, että vanhan valtauksessa suurin osa oli miehiä. Ei feminismi ole pelkästään. Kuunnelkaa tyypit. Mulla olisi teille, tai no, tässä on Inkeri ja Inkeri on vapaa tyttö. Ei, se nyt oli semmoinen lapsellinen nimimerkki, mitä mä käytin. Ne oli ihan kauheita ja mä enää edes muista, mitä mä oon niissä horissut.
Oot sä vapaa tyttö? Jos nämä julkaistaisiin tänään, ne olisi tärkeitä ja radikaalia kirjoituksia perhe- ja yhteiskunnan suhteesta. Just näin. Ja meille olisi ihan tosi paljon hyötyä, että sä olisit täällä mukana meidän tutkimustyössä, kun ne on ollut vaikeaa löytää teitä kirjoittajia, kun te kaikki käytitte salanimiä ja... Ettekö te kirjoittanut sen romaanin? Tai siis vapaatyttöhän uhkas kirjoittaa sen julistuksellisen romaanin nuoren naisen asemasta. Ei ole mitään romaania. Mä en saanut mitään valmiiksi. Eikö keskeytys? Tässä olisi tämä opintokirja. No täällä on kaikki arvosanat erinomaisia. Tää on graduovaille valmis. Teillä on opinto-oikeus tallella. Tervetuloa joukkoon. Meillä on kuulkaa paljon senioriopiskelijoita. Seijakin on 50. Ja Jari Mikko 65. Hei, lopettakaa. Kuulkaa, olkaa hiljaa nyt. Ei missään nimessä. Siis seniori. Törkeätä rienaamista. Hankkikaa elämä. Anteeksi. Anteeksi. Auto on pysäköity väärin. Halo? Auto on pysäköity väärin. Onks tää teidän auto? Se on pysäköity väärin. Lähetä sähköpostissa. Osoitteeksi voit laittaa Hämeenlinnan naisvankila murhaajien osastoon. Nytkö mennään poliisille? Ei. Mitä tää on? Siis mitä tää on? Nauti. Mitä? Mistä? Mä en voi luottaa edes omiin muistoihini. Ja kohta mä istun vankilassa. Siellä ehdit kyllä katua ja tylsistyä. Älä yllytä sitä. Nyt mennään poliisille. Tappo. Se on 12 vuotta. Mitä? Eikä. Naisvankilat on aika kamalia nykyään. Aggressiivisuus on huipussa. Raiskaukset on yleistynyt ihan räjähdysmäisesti. Raatelee toisia siellä kuin pedot. No näette se sitten, kun sinne joudutte. Minäkin. No sinä nyt ensimmäisenä. Avunanto, yllytys. Älä kuuntele sitä. Ei me sinne jouduta. Yksityiskohdat pitää selvittää nyt. Kaikki haluaa tappaa miehensä. Se on ihan normaalia. Olen mäkin tappanut kaikki 5 aviomiesteni. Ei ole totta. Terveitä miehiä oli kaikki ennen kuin mut tapasivat. Kai sä, Pulla Sorsa, muistat, kuinka mä osaan kiusata? Muistan. Mä en voi olla yksisyyllinen. Kyllä parasta olisi ilmoittautua. Haetaan. Tehdään kerrankin jotain hauskaa. Nyt hiljaa. Mä en pysty ajattelemaan. Me mentiin naimisiin 1973. 3. 1. Siis tää on aivan siis kauheeta. En mä edes halua soittaa. Tää on Mozarttia. Tämä on nopea biisi. Noniin, siitä. Pam pam pam, ilomiellä. Pam pam pam. Nykynuoriso on paskaa. Kaikki annettu hopeatarttimella. Minä hiihdin. Itkin ja hiihdin. Kaikesta oli pulaa. Niukkuudessa elettiin. Pakkasta oli sisällä pahimmillaan 20 astetta. Meillä oli kyllä harvinaisen kivasti kaikkea. Niin, mutta nämä saa kaiken ilmaiseksi. Ketkä? Niin sait sinäkin. Ja sinä. Sinä et tiedä niukkuudesta yhtään mitään. Luojan kiitos. Hyvähän se on, jos on elänyt koko elämänsä rikkaiden miesten rahoilla. Mä olen kyllä ihan itse hankkinut koulutukseni ja rahani. Ja lisäksi vielä rikkaita miehiä.
Mitä nää on? Ei, älä koska. No, anna olla. No. Ei voi purkaa kapitalismia ilman, että purkaa patriarkaatin, eikä patriarkaattia ilman, että kaataa kapitalismin. Mitä? Anna olla. Entä jos feministi haluakin pitää rintaliivejä tai kulkea vaikka tissit paljaina valtoimenaan, kenelle se kuuluu? Minullakin on haluja. Se on kyllä hyvä, että sä lopetit sen opiskelun. Mulla on kyllä ihan paskaa. On paskaa. Niin onkin. Kirjoitinhan mä muutakin. Ai niin, sen romaanin. Tuliko se valmiiksi? Sä et ole, Inkeri, koskaan ollut oikein pitkäjänteinen, etkä järin oma-aloitteinenkaan. Että siinä mielessä Tapio oli kyllä ihan hyvä valinta. Sait elää rauhassa, vailla vastuuta. No mitä nyt? Et suka sä itke? En hoida omat asiasi. Mä haen nyt teille todisteet. Jeesukseltako? Tämä kirkko on rakennettu vasta 1972. No se ei todista mitään. Naimisiin mentiin 73 tässä kirkossa. Juhlat pidetään. Hautajaiset. Inkerin syntymäpäiväjuhlat pidetään. Naurettavaa. Jos sinä yrität estää ne, tai kerrot Inkerille, niin minä... Niin? Niin mitä, pullasorsa? Mitä? Mitä? Tapan sinut. Oho. Työ. Väistää. Hyvänen aika. Haluan tän. Ei mitään turhaa nyt. Kärryt täyteen nyt vaan. Yes, todella. Juu, kuule, nyt tarvitaan ihan kaikkea. Siitä vaan. Noniin. Millä sä maksat nää? Mitä? Teidän säästöillä. Ei tässä ole nyt kuule vaihtoehtoja. Mene jo, mene. Se oli pakkoavioliitto. Tää. Nythän mä sen tajuan. Ja minkä todisteen aiot siitä hankkia? Kauppakirjan? Myytiinkö Inkeri? Täysin mahdollista. Inkerin elämässä kaikki on mahdollista. Nyt ajetaan Helsinki. Turpakii! Aja! Se on ihan selvää. Sehän on rikos. Jos mä todistan sen, niin oikeudessa ymmärretään, että mähän olen uhri. Tapio piinas mut raakalaisuuksiin. Naura vaan. Niin kuin kaikki on aina nauranut. Murhasta voidaan jättää tuomitsematta, jos voidaan todistaa, että sen taustalla on pitkään jatkunut kiusaaminen. Voidaanko todella? Voidaan. Mä olisin ottanut Tapion ilomielin. Mua Tapio ei olisi estänyt. Musta piti tulla kirjailija. Kaikki kirjailijat on juoppoja. Ei kaikki. Kaikki hyvät. Olen elänyt elämäni narsistisen alkoholistin varjossa. Ymmärrättekö? Elämäni narsistisen alkoholistin varjossa. Mä en ole koskaan saanut itselleni mitään. Aina muille elin. Lapsille elin. Eihän sulla ollut muuta kuin Maija. No niin. Maijalle elin. Olisit pyytänyt apua. Elämässä mitään pyytämällä saa. Kaikki pitää ottaa itse. Yleensä väkivalloin. Arvoisa valamiehistö, minä tulen esittämään teille tässä oikeudenkäynnissä vakuuttavat todisteet siitä, että tekoni on tulkittava itsepuolustukseksi, hätävarjeluksi tai joskus muuksi sellaiseksi.
Minut pakotettiin elämään vangittuna. Ainoa vaihtoehtoni oli raaka väkivalta. Ainoa vaihtoehtoni oli puolustautua niillä keinoilla, joita käytettävissä oli. Eli Fiskarsin kovapinnotteisella lehtupannulla. Arvoisa tuomari, ymmärretään, että minun oli pakko surmata aviomieheni. Ei ollut muuta vaihtoehtoa. Olen nimittäin sisimmässäni salaa yliherkkä prinsessa sielu ja paatunut marttyyri, joten en voinut muuta kuin lyödä. Eikö sulla oikeasti ollut vaihtoehtoa? Ei. Siinä kuulit, Inkerillä ei ollut vaihtoehtoa. Tietysti oli. Oliko? Aina on. Ei ollut. Nytkö haetaan se kauppakirja? Nimenomaan. Ei tämä ole hilloa! Maista edes. En jumalauta maista! Padelmat oli loppu. Ei lopu oman pihan padelmat! Ne on riittänyt aina ja riittää nyt tämmöstä esanssista! Ja mitä nyt sitten? Millä mä pääsen? Oot sä tosissas nytte? Et heittele tätä! Tää on kalliimpi kuin sun autos! Ei et jätä mua tänne! On saatana! Luojan kiitos, se nukkuu. Muuten se olisi taatusti vaatinut, että otetaan kyytiin. Kuulkaa kuule, kaikki otetaan kyytiin, etkä vaan tule. Ei oteta. Ai kuule, no tuo nyt otetaan ainakin. Nyt se lähestyy. Nyt hiljaa molemmat. Paina kaasua. Ovet lukkoo. Ihanaa, ai. Onks teillä kaikki kunnossa? Ei ole. On, kaikki on Ollaan hyvin. seuraavalla. Sarjamurhaaja, palotteluraiskaaja. Kiitos ja näkemiin. Kaikki on Päivä. Raili, Päivä. kiinni. Apua tarvitaan. Sylvi, turva kiinni nyt. Tuletteko kyytiin? Raili, et päästä Joo. sitä. Nuori. Täällä ei ole tilaa. Ei tänne mahdu. Raili. Jarkko. Minnekäs herralla matka? Serkkujen luo. Huilua soittamaan. Ai muusikko. Ei, amatööri. Musiikkiopistotausta. Me vaan matkataan. Jumalan palvelukseen. Mitä serkumpi, sitä herkumpi. Ai serkkujen. En mä varsinaisesti tiedä, mihin mä oon menossa. Äsken tiesin. Joo. Minne on menossa, niin äsken tiesin sen. Nytten... Tanssitko? Minä en anta. Niitä tanssitko? Me ei tanssita. Sieltä sais hyvää kypsää lihaa. Nyt ei syödä. Pissahätä. Sama. Mulla on kans vähän... Mä jatkan tästä. Kiitos. No jumalauta, se riisu mut katseellaan. Mikä sua vaivaa? Nyt nopea vessatauko ja sitten jatketaan. Tietysti. Когда продал свой дом.
Mulle voi sopia amfetamiini. Mulla on yliseksuaalinen psykiatri Harald. Addikti itsekin. Siltä saa ihan mitä vaan. Haluatko nestemäisenä vai tabletteina? Avain. Raili oli virhe, myönnetään. Mutta ei se jätä meitä pulaan. Se on hirveän järkevä. Eikö me olla jo matkattu tarpeeksi? Minulla alkaa pelarkoodia kerho 6. Tämä on todennäköisesti mun elämäni tärkein reissu. Me tarvitaan ne todisteet. Tapiolla oli diabetes. Se oli eutanasia. Sekin on laitonta, Sylvi. Minun aikanani niitä tehtiin päivittäin. Mun elämä on ollut pelkkää odottamista. Äsken se toimii ihan hyvin ja nyt ei mitään. Tätäkö mä oon sitten odottanut? Ryppö, niin sitten lähtee. Missä tässä nyt on ryyppy? Tässä on automaattiryyppy. Jaa. Mä haluan kotiin. Kyllä meidän sitten varmaan täytyy jäädä tänne yöksi. Eihän se edes ole mikään koti, pelkkä säilö. Ei virikkeitä, ei impulsseja, ei riskejä. Oliko se murha vai tappo? Iskin pannulla se siitä. Teflon vai valurauta? Teflon. Tappo. Tarkoitus oli murhata. Oliko se suunnitellut sen? Olihan se käynyt mielessä. No, mene nyt, siksihän me täällä ollaan. Herra Jumala, Inkeri. Se on kyllä aika vanha. Vanha? 30, jos sitäkään. Mä tykkään enemmän 20-vuotiaista. Ai, kauhe. No, ei tuo nyt kyllä ole vanha. On. Ei ole. Vie se eri pöytään. Älä meistä pintaa. Älä yllytä sitä. Tuo on ihan lapsonen vielä. En mä oon teistä koskaan piitannutkaan. Teidän seuranne vanhentaa minutkin. Jos mä istuisin tässä yksin ja menisin koulutytöstä. Se on fakta. Ja toinen fakta on se, että mulla on posliinia tän mekon alla. Just joo. Ai mä olen tylsimys vai? Aina sä olet ollut tylsimys. Te ootte häpeäksi koko naissukukunnalle. Ihan kuin äitinne. Äiti teki töitä meidän kaikkien hyväksi, itseään ajattelematta. Ja paskat teki. Lopeta. Siinä mulla on vapaa tyttö, joka on elänyt konservatiivisemmin kuin yksikään konservatiivi. Mitä sä oot saanut elämässäsi aikaan? Et yhtään mitään, et ole uskaltanut yhtään mitään. Nyt jumalauta! Mitä susta on tullut? Tommonen. Kaikki sun haaveet, kaikki mitä sä oot ajatellut, tylsä ja saamaton. Ja Sylvi, sähän et saanut synnytyksessä tarpeeksi happea. Äiti kertoi siitä joskus, että hän melkein jätti sut laitokselle. Ennuste oli niin huono. Älä kuuntele sitä. Niin, että siihen nähden olet pärjännyt ihan kivasti. Vähän hidas, vähän tylsä, mutta kuitenkin hengität. Otatko vielä toisen pillimehun? Tarjoilija! 1 pillimehu! Sylvi, sinuna mä en... Kossua! Jäillä! Stop. Anteeksi, saisinko mäkin vähän kossua? Kossu. Tai paljon? Paljon. Нет проблем. Yksi tuplavodka! Отпусти, или я не покину тебя. Черный ангел, берегись, он погубит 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 тебя. Vittu, sä oot hyvän näköinen. Ja tvoj черный ангел, я твой черный ангел, я твой черный ангел.
Mun täytyy ymmärtää, mitä mulle on tapahtunut. Eikö oleellisempaa ole se, mitä tulee tapahtuu jatkossa? Ei mulla ole mitään tulevaisuutta. On sulla. Ainakin pari päivää. Toisille ei ole sitäkään. Mitä ajattelit tehdä? Voi luoja. Inkeri. Inkeri, avaa. Avaa. Ovi auki, ämmä. On selvä. Minä kuolen tänne aivan. Hyvää päivää. Avain, kiitos. Se on sun syytäs. Kaaduinko mä viinaa sun kurkkuus? Te tiedätte kumpikin, että jos saan tilkankin viinaa, multa katoo kaikki estot. Sä olet kiusannut mua siitä asti, kun synnyin. Sä synnyit ensin. Voisit sä lopettaa nyt? Sä olet paha. Se on myös oma käsitykseni itsestäni. Mulla on ihan hirveän vaikea Ole sitä keskittyä helvetin tähän, ylpeä. kun mulla on nyt näitä omiakin ongelmia tässä. Olisit kiitollinen. Sait munaakin. Voitteko olla hiljaa? Ja nyt mulla on sitten tippuri. Oi jumalauta. Voinko mä auttaa? Joo, kiitos. Kato, siis tää ei nyt lähtenyt käyntiin. Mä ymmärrän, tää kävi ihan hyvin. Että olisiko siitä nyt tulpat kastunut tai jotain? No, tää nyt ainakin pitäisi olla kiinni. Siis miten se on voinut irrota? Niin. Ei ne kyllä itekseen irtoile. Nyt Helsinki. Mut täytyy päästä kirkkoon, että tämä paha olo lähtee. Siihen tarvitaan krematorio. Kokeile käynnistä. Älä popi siinä. Oh my god! Oota, Kielo, kulta. Siis mitä tää nyt tällainen on? Kielo, odota siinä. Oota kulta siinä, täti käy täällä katso. Mitä tää tapahtuu? Sä et vastaa puhelimeen eikä äiti. Oiskohan akku loppunut? Odota siinä. Mikä toi on? Se on Reijan tyttären tyttö. Kenen Reija? Sun serkkus. En kyllä muista semmoista. No se muistaa kyllä sut. Sä hakkasit tätä lapsena vasaralla. Ai se Reija. Reija leipoo äidin juhliin 1600 korvapuustia, niin sen takia mä nyt katon tota. Siis tämähän hälyttää. Taisin vetää oikein kunnon liiskat. Inkeri on lähtenyt. Täh? Olisinko lyönytkin jopa? Lyönyt. Tai varmaan vähän läpsässyt korkeintaan. Äitiä? Niin. Et mitä? No, jotain mä olen täällä riehunut. Tainnut olla kunnon putki päällä. No mä kävin täällä tiistaina, etkä sä silloin täällä kyllä kännissä ollut. Enkö? No et kai. Sitä on oppinut vuosien mittaan peittelemään.
Siis oot sä väkivaltainen vai? Pitkässä suhteessa lapshyvä. Just mä en jaksa tätä hourailua nyt. Kyllä sä oot naivi. Äitisi ihan samanlainen. Tuoks mä sulle jotain? Vanelma hilloo. Ite hillottuu. Ihan sama, ei sillä ole väliä. Hilloko hillo? Pitäisikö meidän kuitenkin käydä lääkärissä? Mä oon terve kuppa. Ei. Nyt mulla ei aikaa nyt tämmöiseen. Mä otan tässä Nyt ylös. ihan pienet torkut. Naku. Nyt mennään. Hop. Käydään vaan pikaisesti. Ja sitten takaisin Helsinkiin. Joo. Inkeri kipasee vaan. Me odotetaan autossa. Ei kestä kauan. Sitten ehditään yöksi kotiin. Paha on olla. Mikä on? Rintaa puristaa. Laskipot räjähtää. Onko sulla lääkkeitä täällä? Raili. Pakko päästä sairaalaan Helsinkiin. Raili, etsi lääkkeitä. Lääkkeitä nyt. Soita 112. Kipu, Riku, vaan nyt puistaisi. Raili, auta! Sylvi kuolee. Ai Samperi, senkin sika. Eikö sä ole kiitollinen? Sai sairautes paranee. Mehän sovittiin, että mennään sinne vasta ruumisarkussa. Senkin vanha paska. Mä en lähde teidän kanssa enää koskaan mihinkään. Näyttelijä susta ei olisi koskaan tullut. Minä en kuullut tuota. Eikä laulajaa, eikä ydinfyysikkoa, eikä lentokapteenia, eikä tarjoilijaa, eikä kokkia, eikä ylioppilasta. Haista vittu! Minä en tule. Et mene. Kaveria ei jätetä. Haistatko? Virtsa. Tää? Äitihän haisi usein virtsalta. Tinneriltä. Paitsi silloin, kun haisi vereltä. Yleensä sen jälkeen, kun hän oli lyönyt. Äiti oli ehkä sairas, mutta ei se lyönyt. Ehkä ei sua. Ketä sitten? No jos ei muita, niin ainakin itteensä. Just. Jos ei uskalla katsoa tosiasioita suoraan silmiin, voi seota. Mieli pirstaloituu. Semmoista se on. Elämä. Ahdistaa niin paljon, että voisin haljeta. Nyt on 3 eri poikaa, joiden kanssa haluaisin maata. 2 kohdalla se olisi helposti saavutettavissa. Tänään aion olla aktiivinen tavoitteissani. Katson peiliin ja tuijotan itseäni silmiin, niin syvälle kuin pystyn. Tuntuu, että näen oman takaraivoni. Minäkö?
Martta naurahti. En ikinä. Tuuli tuiversi Martan vaaleisiin hiuksiin. Elämä odottaa minua. Kyllä, juuri minua. Martta ajatteli, hymyili ja sulki silmänsä. No löytyykö kauppakirja? Avioliitto on aina ihan paskaa. Ensin naidaan kuin kanit ja sitten kaikki on ihan hirveetä. Ainakin mun kokemukseni mukaan. Siinä on vaan se ero, että sä itse oot hirveä. Niin, se varmaan kyllä vaikuttaa, en mä sitä kiellä. On mulla ollut miehiä. Vaikka minkälaisia ja monta. Mutta en mä varmaan ole ketään oikein rakastanut. Sä oot sentään yrittänyt. Olisinhan mä voinut vaan lähteä. Mut se oli niin perhana vakuuttava. Se katse ja ääni, se puhui mustavalkeaksi 100 kertaa. Meille tuli riitaa Hillosta. Ai rahasta? Ei, vaan Vadelma Hillosta. Mä haluan vaan varmistaa, että sä ymmärrät, että noilla sun todisteilla ei ole mitään merkitystä. Niillä on merkitystä mulle. Eino sitten oli ensimmäinen. Ensin sattui, mutta... Onnea! Onnea! Tää meni nyt vähän väärin. Ei kun just oikein. Onnea. Oliko äiti hullu? Mitä väliä sillä on? Se on kuollut. Inkeri, mulla olisi yksi tärkeä pyyntö. Voitaisko me lähteä Helsinkiin mitä pikimmin? Antaisit olla jo. Vielä yksi juttu. Onko se ihan pieni juttu? Todella pieni. Kuka se oli? Jos se on Maija, et kerro sille mitään. Väärä numero, joka ainoa numero on väärin. Tuossa on kuule opettele. Mulla ei ole aikaa tällaista. Joo, kuule mulle ei ole. Ja nyt joku soittaa, odota. Nyt se soittaa. Kuule, nyt Sylvi-täti soittaa. Mun täytyy lopettaa nyt. Ja Ronille sanot, että jos ei se harjoittele, niin se varsu menee smoothie-koneeseen. Joo, kyllä menee. Hei, hei. Noniin. Sylvi soittaa. Rokkosella. Mitä? Mitä? Ai, minä se soitin. Siis missä te olette? Onko äiti siellä? Tapio on tässä ihan kauhean huolissaan nyt. Tapio on siirtynyt rajan toiselle puolelle Maijala. Mihin? Siis me ollaan kummatkin tässä samassa paikassa. Sinäkin olet kuollut. Mitä sä nyt horiset? Ei ole kukaan kuollut, kun tässä Tapio on tässä. Elossa. Tuossa on krapulassa. Häteissään on. Hei, neiti. Joo. Onks äiti siellä? Minä en saa sanoa. Missä te olette? Minä en saa sanoa sitäkään. Pane kaiutin päälle nyt. Kysy. Nyt Sylvi, jumalauta, missä te olette?
Minä en olisi saanut soittaa. Kysyt nyt, missä ne on? Kysyn. Ootte sitten Keravalla? Keravalla. En saa kertoa. Kemissä. Tammisalossa. Alajärvellä. Turengissa. Eihän ne nyt sinne mene. Salossa, Suomenlinnassa. Ei. Ristiinan kaupungissa. Ruotsia puhuu siellä, ei ne sinne. Viron puolella. Ei ehdi tässä ajassa, on aivan Nauvossa. Kontiolahdella, Kuopiossa. Kolilla. Minä en saa sanoa. Onko teillä päässä vika? Äkkiä kotiin sieltä niin kuin olisitte jo. Joo, siis juhlat on nyt tänään. Tänään on juhlat. Minä teen kaikkeni, että saan Inkerin kotiin. Ei aikaa leikkiä mitään mummuja piilosleikkiä. Nyt ulos. Saatana! Perkele! Hiljaa. Juhlat siirretään Kolille. Saatana! Nyt hoitaja, onko kunnossa tämä? Meidän pitää päästä nyt lähteä. Minua naiset ei määräile. No, me tullaan sitten juhlien jälkeen. Hei, hei! Tie Einon kotitalolle on kuin runosta. Ison kiven vierestä käkkärämännyn alta. Kävelen sitä sunnuntai-aamuna ennen kuin muut heräävät. Me tapaamme lammen rannalla. Oletko sä Eino? Ei. Tässä on Inkeri. Inkeri. Muistatko? Millaista sun kanssa olisi ollut? Oltaisiko me oltu onnellisia? Voi sua, Eino. Anteeksi, huono vitsi. Oli ihan pakko. Anteeksi. Joo, kiitos näkemiin ja hyvää loppuelämää. Hei, varto nyt vähän. Inkeri, et kai siellä nyt suuttunut. Aloitetaan alusta. Mistä alusta? No vaikka siitä, kun sä olit 15-vuotias ja tulit Sallaa tansseihin. Railin mekossa. Siellä on sauna lämpimänä. Tykkään aamuisin.
Seis, op, ihan seis kaikki. Nyt on tilanne muuttunut. Koristeet alas, pallot kassiin ja menoksi. Sulat peruttu. Ei tietenkään. Ja mä näin ton. Se otetaan laaserilla pois ihan ensitilassa. No se kyllä maksaa. Tilausbussi. Joo, 50 henkeä. Ei mene jolo. Mä sanoin nyt, me tarvitaan se bussi tänne nyt. Onko se Saari? Onko se oikea tatuointi? Ei voida odottaa, On. ei. Jo, makso mitä makso, bussi tänne nyt. Sitten vaan tyhjentämään. Tuokaa niitä tänne, niin ihan tiedä mihin ollaan menossa. Tyttö, hei. Mä tarvitsen Cessnan. Ja te ootte? Tapio Jyrkkäkoski. Lupakirja pitäisi olla teillä. Mikä se oli? Tapio Jyrkkäkoski. Hei, mä oon ollut täällä iät ja ajat. Lentäjänä, kouluttajana, sitä ennen liikennelentäjänä. Ei kyllä löydy sillä nimellä. Sen on oltava siellä. Joku merkintä kuitenkin. Odottakaa hetki, mä kysyn kollegalta. Neito, hei. Kyllä mä konetta osaan lentää. Emil. Liikenne. Täällä Oscar Hotel Charlie Alpha Jenkki rullaa lähtöpaikalle 33. Inkeri! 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 Kuka siellä? Ei, totta se on. Minä otin viinaa ja iskin tuntemattoman nuoren miehen. Ja nautin. Juorutkaa nyt oikein kylillä. Ämmät, saatanan ämmät. Ja tunnen tämän metsän. Halo? Pullasorsa, mihin sä oikein hävisit? Olen eksynyt tähän loputtomaan mehtään kuin isä. Isä makaa takapihalla muulla alla, niin kuin hyvin tiedät. Isä on Amerikoissa. Kuule ihan vaan tiedoksi. Isä on kuollut. Mie on ihan poikki. Nyt mie en jaksa enää huutaa. Huuda kovempaa. Kovempaa. Eteenpäin. Huuda vielä kovempaa. Eteenpäin vaan. No terve. Tapio. Inkeri. Juhlat. Helsinkiin. Toi oli säälittävin ja huonoin valekuolema, mitä mä olen koskaan nähnyt. Nouse ylös. Esitys on ohi. Elämä ei pyöri sun ympärilläsi. Sylvi. Sylvi. Juu, ajat vaan ajat.
Ei näillä teillä tarvitse varoa, kato kesällä, ei ole liukasta, joo. Kaasua nyt vaan. Nämä on tutut tiet, nämä on kesällä. Oho. Tohon väliin, nyt kato vaan. Ei, tohon väliin olisi ehtinyt nyt. Joo, ei tästä ei tule mitään nyt. Ville, tuu ajamaan. Tää on ihan sietämättömän hidas. Tuu ajamaan, tuu. Kyllä minä sinua ootin. Me olin nuoria ja naivia, halusin omistaa. Vapauttahan siellä kaipasin. Niin kuin me kaikki. Muthan pakotettiin. Eihän siunlaistas voi mihinkään pakottua. Mä olin ahistunut ja jotenkin sekasin. Hei, vaan hauska ja villi. Mie vannoin, että mie en koskaan enää rakastu, mutta niin vaan rakastu. Aina uudestaan ja uudestaan. Eikä se ole koskaan liian myöhäistä. Löytää jotain uutta ja hyvää. Ai niin. Hyvää syntymäpäivää. Eikö? Minä olen aina ollut vähän hias. Ei. Se olet täydellinen. Olenko? Olet. Päivää. Hannele. Hei Inkeri. Kyllä mies sen tiesi. Onhan myös just puhuttu. Ai niinkö? Tietäisit vaan kuule. Keskeytyykö me jotain mukavaa? Joo, kyllä. Ollaan pietty yhtä joitain vuosia tässä, mutta ei suhtauduta mitenkään tiukkapipoisesti mihinkään uusiin tai vanhoihin. Tai nuoriin tai vanhoihin. Niin, tai miehiin tai naisiin. Onhan niitä ihmisiä. Kukin elää tavallaan. Niin. Meille tämä sopii hyvin. Joo. Kato, jää siihenkin tänne meidän kanssa. Mulla on tosi vähän aikaa. Niinhän meillä kaikilla on. Ai täällä nakultas ja poltettais pilveä päivät pitkät. Jotakuinkin. Välillä luettaisiin runoutta ääneen. Einokin nykyään kirjoittaa. No se nyt on sellaista pientä. Äläs nyt vähän. Kuule, ne on niin hyviä ne sinun runot, että minä olen lukenut niitä. Kyllä ne on hyviä. Mulla on kyllä... Meihin voit luottaa. Minä ainakin oon tosi luotettava. Aika paha tilanne just nyt. Sitä varten ystävät on. Mä olen tappanut Tapion. Se oli vahinko. Se valitti siitä hillosta ja mä olin ihan varma, että se käy kimppuun ja se puhuu jostain sian näystä. Kukaan tee sellaista vahingossa.
Kaikkihan meistä haluaa miehensä tappaa. Kyllä siellä tarvii tappua. Soitetaan Hilka. Hilkka on hyvä tyyppi. Hilkka tietää, mitä tästä pitäisi tehdä. Se on kyläpoliisi. Halo? Mä tulen sinne. Mikä kilahti? Mikä se oli? Joku pullo. Muistutaan sitten siitä, että älkää juoko vettä. Et vettä ei todellakaan saa juoda, että meillä ei ole toilettimahdollisuutta eikä aikaa minkäänlaista. Siellä on nyt Severilla. Severi, pullo pois. Ville, otatko Severin pullon pois? Hän ei sit kuule, että otat vaan sen pullon pois. Severi, laita pullo pois. Katso, nyt ei kannata juoda yhtään. Severi, ei se kuule. No, ota se pois vaan nyt. Ei. Severi, ei saa juoda. Mitä? Anna se pullo pois. Mä oon juonut jo siitä. Se on Severin pullo, se on Severin pullo. Severi voi saada sitten perillä vaikka 2 pulloa. Ei se anna sitä. No mitä silloin väliin? Ota se pullo pois. Mä just sanoin, että ei täällä juoda. Mä voin sitä kädestä ottaa. Mikset voi? Kaikille meille tulee ongelmia nyt, jos sä tätä juot. Mun pullo. Joo. Severillä on pullo siellä ja Severi sitten itse kantaa seuraukset. Siellä on yllätysjuhlat ja se ei ole, kuulkaa, yllätys, jos me ei ehditä ensin sinne. Meidän pitää olla siellä ensin, ajoissa. Pitäisi olla jo. Sylvi. Anteeksi. Miten paljon pahaa mä oon aiheuttanut? Voitko lopettaa? Toi on jo ihan säälittävää. Kaikki me täältä joskus lähdetään. En mä oo mikään uhri. Hyvä. Mä oon syypää. Kaikkeen. Mä oon niin vitun tyhmä. Mun pitää palata ja Tapio täytyy haudata ja kissat. Ne täytyy sijoittaa tai tappaa. Mä tiesin kyllä koko ajan, ettei susta olisi siihen. Sinne nyt vaan! Jaksa. Hop.
Tuonne taakse metsämaan sydämeni halaa. Onneksi olkoon. Mä luulin, että sä... Niin. Mä tiedän, että mä en ollut mikään helppo kaveri. Mähän sua löin. Aha. Joo, ei se mitään. Mä ymmärrän kyllä miksi. Hei. Minä tässä se hirviö olen ollut. Älä. Olen. Hei. Ei. Inkeri, mä en pyydä nyt tätä itseni takia, vaan kaikkien muiden vuoksi. Kiltti. Lähde mun mukaani. Mihin? Tämä on tärkeää, Inkeri. Sun etees on nähty tosi paljon vaivaa. No? Aiku tuntuu hyvältä. Oh. Nyt varo, nyt tulee kynnys. Ja sitten tulee toinen kynnysvaro. Mun pitää päästä kakaolle. Aukaise silmät. Hei. 1, 2, 3. Aamulla varhain, kun aurinko nousi, kun mie unestani heräsin, sydämeni oli niin surusta raskas, miksi sie kultani hylkäsit minut? Eikö ollutkin hyvä, kun järjestin? Niin surusta raskas, miksi sie kultani hylkäsit minut? Tässä ei saa luovuttaa. Ei tässä olisi kuuhunkaan lennetty, jos kaikki vaan luovuttaisi. Haluatteko te, että mummolle tulee paha mieli? Ei. No niin, katsokas, kun nämä voi olla mummon viimeiset juhlat. Mitäs sitten? Kun mä en halua soittaa. Enkä mä. Sä et halua soittaa. Minä halua soittaa. Mitäs sanoo Ville tähän? Kyllä meidän kaikki on nyt vähän uhrauduttava. Mummon takia. Mä en muuta mene lukioon. Enkä mäkään. Se on toisen päivän kesken. Mitä? Se on toisen päivän... Ton ikäinen ihminen ei ole kykenevä tekemään päätöksiä omasta tulevaisuudesta. Niin, ja sä olit itsekin amiksessa eikä lukiossa. Amissa joutuu vaihtoehdon. No kyllä mä nyt sairaan hoito hormonien ei, aivan mahdoton ajatus. Ei ole. Kukkuu. Kaksisataa sivua sentimentaalista paskaa tietysti, Kiitos lahjakkaat lapset. mutta pari oikein kiihottavaa seksikohtausta. Ja ohjelma jatkuu. Valitset sieltä yhden kortin. Älä ota heti ensimmäistä, mikä tulee mieleen. Tuonko paistinpannu? Tärkeää on, että et näytä sitä minulle, vaan katsot sen itse. Voit näyttää sitä muille. Oliko se tämä? Ristikuningas. Ei. Sä kasvoit neito kaunoinen isäsi maajassa, kuin kukka kaunis suuloinen vihreällä nurmella. Kävin yliopistolla. Mulla olisi vielä opiskelupaikka siellä. Ajattelin, jos tekisinkin gradun valmiiksi. Miksi? Miksei? Et sä edes näe mitään.
Miten sä voisit mitään opiskella? Sullahan on näkö nykyään kuin sialla, saatana. Et erota hirveä porosta. Sun ei ole hyvä rasittaa itseäsi liikaa. Muista hei, sä oot eläkkeellä. No niin, äidin ja isän 50-vuotis hääpäivän lähestymisen kunniaksi pidetään tällainen leikkimielinen tuttu juttu-kilpailu. Noniin. Kyllä. Ihan ensimmäinen tämmöinen ei niin nyt virallinen kysymys vielä, mutta äiti, teillä kun on isän kanssa tämmöinen pitkä liitto nyt takana, niin minkä neuvon sä antaisit nuoremmille pariskunnille? Kyllä se varmaan on se, että jos jokin asia ei miellytä toisessa ihmisessä tai siinä suhteessa, niin kannattaa vaan ihan heti siinä suhteen alussa lähteä vittuun. Niin. Joo. Sitten. No sitten panas kuulokkeet päähän. Ville, laitatko kuulokkeet päähän? Tai heille siis. Et sä nyt voi hänelle laittaa, kun mä kysyn näitä kysymyksiä, niin ota pois ne kuulokkeet. No niin, ensimmäinen virallinen kysymys tulee nyt isälle, että miksi äiti rakastui sinuun taikka mihin? Niin. Jos se Inkeriä miettii, niin eiköhän se jotenkin haaroväliin liity. Haaroväliin liittyy. Osa äidillä ottajia ollut. Ja kyllähän hänet otettiinkin. Luultavimmin mitä useampaankin kertaan ennen minua, mutta ratkaiseva tekijä luulisi kuitenkin olleen. Joo, niin. Tähän väliin pidetään pieni tauko. Tauko. Otatko ne kuulokkeet pois, äiti? Kuulokkeet. Tauko. Nyt on tauko. Tauko tuli. Mä olen saatana raatanut näiden juhlien eteen niskalimassa. Mä oon saanut melkein keuhkoveritulpan, mä oon saanut melkein stressi, paniikkihäiriön ja nyt toinen teistä puhuu tuolla. Sotaveteraanien, Kerttutädin, lasten, kaikkien läsnä ollessani toinen munastaa ja toinen vitustaa. Miksi? Minun juhlat. Puhu mitä haluan. Ei. Sä et tee tätä mulle. Mulla tässä on se saatana pikkumunaino sitten kuitenkin. Hyvin vähän on munasta kiinni. Isopersehylynen. Hoitokodissa. Kervinen, Koistinen, Kanerva, se kikkarapää. Se on kuollut. Sitten, mitä kuka on kuollut? Kervinen. Ei ole, mä näin sen salessa joulukuussa. Nyt lopettakaa! Äiti, tää on ilopäivä. Tätä sä oot aina halunnut. Enhän ole. Mä en ole missään vaiheessa toivonut mitään juhlia. Oletpas! En ole! Olet! En ole! Oletpas! En ole! Olet! Sä olet toivonut! En ole! Tätä sä olet just toivonut! Turpa kiinni! Nyt me iloitaan, nauretaan, lauletaan, syödään kakkua ja juhlitaan tätä ilon päivää. Eikö niin? Joo. Äiti. Äiti. Kyllä. Kiitos.
sanoa pari sanaa? Äiti, sä et ole suunnitellut mitään. Ei silloin puhuta mitään. Eikö me saa omissa juhlissani puhua? Rauhoiton nyt. Hei, anna se puhua. Anna se puhua. Mä en koskaan oikeastaan edes halunnut lapsia, enkä miestä tai taloa. Enkä siis montaa muutakaan mä varsinaisesti halunnut. Eihän monetkaan asiat elämässäni ole suunniteltuja. Mutta tapahtuessaan ne tuo kuitenkin jotain hyvää. Anteeksi. Useat teistä ovat varmaan tämän illan aikana huomanneet, että meidän Inkeri ei ole ehkä ollut se tasapainoisin puoliso ja varmaan minussakin on ollut joitain vikoja. Inkeri, anna anteeksi itsekkyyteni, likinäköisyyteni, irvokkuuteni. Inkeri, hei, halo. Saanko mä kosia sua uudestaan? Tuletko vanhan ja tyhmän miehen vaimoksi taas? Tapio. Niin. Ei tässä kuule kellään ole koskaan helppo ollut. Miksei jokainen vaan voisi tehdä mitä haluaa? Ai ihan mitä haluaa? Niin. Miksei? Minä muutan Tampereelle yksiöön yksin. Menen yliopistoon. Noniin. Tampereelle. Hyvä. Erotkaa. Erotkaa vaan. Erotkaa kaikki. Mitä väliä? Ville, missä Ville, siellä Ville. Ville, mekin erotaan. Sä oot aivan liian tylsä, tyhmä ja tallukka mulle. Ja tiedättekö mitä? Vetäkää kaikki pitkät dildot aanukseenne ja hyvää loppuelämää. Äiti. No niin, se onkin kakkukahvit seuraavaksi, eli siitä vaan muutkin rohkeasti kakkua ottamaan. Taival ja hankala olkoon vaan, luontolje kitsas siis kilpaillaan. Kolkassa synkeän syntymämaan, pirttimme pilköt paikoillaan. Vainojen virrat oi vaietkaa,
Sylvi on todella kaukana. Ota. Joko ne juhlat oli? Joo. Oliko ne hienot? Ne oli tosi hienot juhlat, Sylvi. Oliko puhallin orkesteri ja veteraanikuoro? Kaikki oli viimeisen päälle. Ylitti kaikki odotukset. Sori. Mutsi on ihan idiootti. Kaikki mutsit on idiootteja. Se on vähän niiden tehtävä. Hieno. Kiitti. Haluatko kuulla salaisuuden? Me nukuttiin ihan täysin niinku eri puolilla. Ei oo ollut mitään sellaista. Joo, mut siis silleen niinku, että sä oot sen tyyppinen ihminen, että sä tarvii sellaisen ihmisen, joka... Ei, vaan sä tarvit rakkautta. Mä tarvitsen räväkän naisen. Et. Sä voit tietää, että mä tarvitsen. Voin tietää. Mut just tässä se onkin. Moi. Черный ангел. Autoradiossa sun suosikkibiisi, raivokas ja easy, Mikki 75. Mä tulin hakemaan sopihaa tietä pitkin, sä vuohen putkee kitkit. Mä näin, että sä itkit, ei noin voi elää kukaan. Lähde mun mukaan, elämä alkaa kun ei enää kysy lupaa. Hei kuule siska, vielä me kyetään mihin vaan. Tää tie on leveä eikä pääty milloinkaan. Bensa-asemalla kahvit naamariin. Rekat ohitetaan aina silmät kiinni. Ajat on ollut vaikeet, mut ne paranee. Takapenkiltäkin pääsee taivaaseen. Kuule sisko, vielä me kyetään mihin vaan. Huudetaan ikkunasta tälle ajetaan. On meitä yritetty taivuttaa ja taittaa ja lasikaapin laittaa. Me luultiin ei se haittaa. Nyt katsotaan vaan miten höyry nousee tiestä. Ei mietitä sun miestä, vaik haluttais se piestä. Kun ei se ole mitään, länteen vai itään. Me mennään mihin halutaan, ei mihin pitää.